Tervetuloa rallivideon pariin. Tässä jaksossa me mennään katsoa Sepin rallitouhua tuolla F-Cup-kisoissa. Ja nämä F-Cupin kisat on tällä kertaa Kangasniemellä. Ja mä tulin nyt hakea tästä hyvän ystäväni Pikkiksen, joka hyvällä varoitusajalla heräsi ja pesee hampaat ja hyppää kyytiin. Ja Pikkiksen vanhemmilla on mökki siellä. Mihin me ollaan nyt menossa? Kangasniemelle. Onko siellä joku mökki? Siellä on kaksi. Noni. Ja me mennään toiselle niistä. Toiselle, tai sitten me mennään omakotitaloon. Joo. Joo, me ollaan tosiaan Sipossa nyt, ja ettei tarvi yksi ajaa, niin mä otin ton Jannen mukaan, se on, tai Pikkiksen mukaan, ja ei tarvitse yksi ajella, ja voidaan sitä höpötellä tossa kaiken maailman juttuja. Eli tänään on perjantai, ja huomenna on sitten itse rallit, niin me käydään nyt moikkaa Sepiikin sitten, kun on mennyt etupeltoon sinne, että miten se on nyt valmistautunut tänään. Kattokaa, miten liukas. Hyvä, että koot. Mutta ei mitään. Otetaan tuosta tavarat völjyyn ja lähdetään ajaa kohti Kangasniemeä. Näin ne tilanteet eskaloituu. Joo, mikä ei ole muuttunut teiniajoista. Kuin niin? Mitä sä tuolla tarkoitat? No se on yleensä se yksi tunti aikaa ja sit se on niinku lähtö. Niko soittaa, että nyt lähdetään. Nyt lähdetään, niin tää nyt on. Mä oon ihan vaiheessa. Paljon siitä nuoruusajasta on sitten? On siitä yli 20 vuotta. On siitä yli 20 vuotta. Sanotaan 25, niin menee lähelle. Joo, se on hyvä. Se on ihan hyvä. Joo, tällaista se meidän nuoruus on. Setämiehet tässä höpisee. Ne laittoi mulle osoitteen, että ne on tämmöisessä kuin Hiidenniemen tie. Onko täällä? Ei, nyt ei saanut mitään. Mikä se teidän mäkki? Hänninniemen tie. Hänninnie. Onpa vaikea sana. Hänninnie. Siis 30 kilsaa on tossa ero. Joo, niin joo, kyllä. No, ja selvii. Käydään vähän kuvailla siellä kanssa. Ja 4 tuntia myöhemmin niin saavuttiin perille. Käydäs katsoa minkälainen mökki täällä on. Aha, täällä on sankarit jo. Iltaa. Valmistaudutte huomiseen koitokseen. Sauna on lämpimässä ja vähän pidetty palaveria ja... No niin, terve. Sitten moro. Mikäs täällä on meininki? No ei mitään muuta kuin lähdetään vähän saunaan ja... Petin vaatteet oli unohtunut tuolla... Ja laitoin. Kaikki on lähetetty. Tarpeeksi piileen mennä nukkumaan. Morjesta! Mitäs sankarit suunnittelee täällä? Me luetaan vähän huomista kilpailijan ohjetta, tai Jesse lukee, mä yritän kuunnella tässä vieressä. Ne ketkä ei ole meidän edellistä jaksoa kattonut, niin ketäs meillä täällä on ja mikä on rooli niin sanotusti? No kaikki toivon mukaan tietää, kuka minä olen. No sanon nyt vielä sen. No Sepi, ja tässä on kartturini Jesse. Sepi hoitaa. Niin, missäs me nyt ollaan? Tai nyt me ollaan mökillä, mutta Niin, Kangasniemelle tultiin tänään ja huomenna ajetaan sitten vähän kilpaa. Täällä on niinku toinen talvikilpailu ja toinen sarja, myös viimeinen talvikilpailu. Että Jämsähän ei mennyt ihan niin kuin mä itse toivoin. Ne nyt on pyyhitty pois ne murheet mielestä ja lähdetään nyt koittaa sitten parantaa. Mitä tässä on tänään tapahtunut? No tänään on silleen, että mä otin tämän päivän töistä vapaaksi. Ihan vaan sen takia, että mä saan nukkua kunnolla. Hyvät yöunet, kotona varsinkin. Täällä nyt on vähän kuin kilpailun edeltävä yö, niin on vähän semmoista. Mä oon ralli jo 3 aikaa yöllä tuo sängyssä, että sain nukuttua kunnolla. Oon ottanut ihan rennosti ja tultiin tänne ja syötiin hyvin ja huoltomiehet on nyt saunassa. Ja me käydään sitten vielä ottaa pikalöylyt ja unten maille. Mites Jessen päivä, miten sun päivän tänään, mistä se on koostunut? Aamul 5.30 heräsin ja lähdin töihin ja ihan normaali työpäivän tein siinä ja sitten keräilin pojat tuosta matkalta toisen huoltomiehen Lopelta ja Tuomaksen sitten Hollolasta ja tultiin tänne ja suunniteltiin huomista päivää jo ja kyllä se taas mielessä olla tämän illan pikku possupihlit, mitkä on upon. Maistu. Oletteko te valmistautunut ralliin jollain tavalla? Mitä te... No ei oikeastaan, että me tuossa matkalla, kun me tänne ajeltiin, puhuttiin ne perusasiat ja no nyt käydään läpi noita, mitä... Mitkä on perusasiat? No siis näitä, että miten me lähdetään huomenna ja mikä meidän suunnitelma on käytännössä. Että mä en tiedä, kaikki varmasti suunnittelee aina jotenkin sen kilpailupäivän, mutta me nyt päätettiin tiettyjä juttuja, mitä me aiotaan huomenna tehdä. Mm.
että miten me ajetaan ja missä me hyökätään ja mikä on se meidän niin kuin päivän tavoite. Joo. Ja niin kuin sitä puitiin ja nyt tavallaan kun me ollaan tässä, niin nyt me pyhitetään tämä ilta tähän yhdessäoloon ja unohdetaan tavallaan toi rallihösötys. Että saa mennä rauhassa nukkua, että ne kaikki asiat ei pyöri päässä. Ja tota, faktahan on se, että 6 kilpailua on tässä sarjassa ja yhdestä kilpailusta otetaan huonot pisteet pois. Ja me se kortti käytettiin tuo Jämsässä nyt sitten viimeksi. Että tota, et ei me nyt leikkimään olla tähän sarjaan lähdetty. Että kyllä me ihan aiotaan, niin kuin sanotaan, sinne 3 kärkeen mestaruudessa ajaa. Että kyllä on, niin kuin, nyt on huomenna on mentävä. Että. Kävittekö te treenaa sen tota, Jämsän jälkeen? Käytiin me itse asiassa. Käytiin. Vuokratiellä ajamassa. Miten se meni? No se meni ihan hyvin. Kartturi nauraa. Mites tota Jesse, miten se meni? No. se meni tosi hyvin. Sanotaan, että se meni silleen, niin kuin, että Tuomas jatko siihen, mihin se Jämsäs jäi. Että oli ensimmäinen veto ja penkka heilahti. Ja... Mutta se oli kyllä ihan niin kuin sanotaan näin, että... Löysät pois. No joo, siis Tuomas oli ihan itse päättänyt, että hän vähän säätää alustaa ja lähdettiin ajaa sitä vetoa, niin mä sanoin Tuomakselle, että tämä on ihan hirveä tämä auto. Mutta sitten kun oltiin testipäivä ajettu, niin sitten Tuomas sanoi mulle viimeisellä vedolla, että nyt on niin paljon pitoa, että hän ei uskalla pää ei kestä vetää niin paljon kuin pitoa. Mä katsoin Instagramista yhden pätkän, niin te vedittää aika vauhilla siitä kameraohja ainakin, että siellä oli vauhti ollut ihan kunnollakin. Joo, kyllä se sitten rupi. Tuttu tie Tuomakselle ja näin, mutta oli iso tietä ja sitten oli vähän pienempää teknistä, että ja sitten oli niitä risteyksiä siinä. Vähän reenattiin sitä risteyksen ajamista, että kyllä se vaan menee parhaiten silleen, että se vaan paiskaa sinne. Että... Joo, täysin. Joo, ei me päästy nyt edes ajaa mitään kilpailua, niin kuin puhuttiin, että ajettaisiin. Mä olin tossa kipeänä, kun meidän piti yhteen kisaan mennä. Ja tota, onhan toi reenaaminen aina reenaamista, mutta sitten kun reenataan kilpailussa, niin kuin ajetaan joku muu kilpailu kuin sarjakilpailu, niin sehän on oikeasti sitä vasta reenaamista. Ja haetaan niitä kilsoja. Että, mutta ihan hyvällä fiiliksellä tässä nyt huomenna lähdetään. Että... Sariksi lisävaloja? 2 viimeistä on varmasti. Monta pätkää siellä huomenna on? 6. 6 pätkää ja noin 70 EK-kilometriä. Elikkä siinä on ihan työntäyteinen päivä. Joo. Kyllä, mä veikkaan, että Tuomaksella tulee hiki ja mä saan olla rennosti siinä vierellä. Mitäs toi ruokailu? Nyt kun on 6 pätkää ja paljon, niin miten siihen ruokailuun on sitten varauduttu? Että... No huollos yksi banaani ja muuta kuin vetoja. Mitäs me puhuttiin siitä? Onko mä tehnyt ne leivät sulle? Niin, kyllä mä joo nyt tota... Ajattelin tuossa aamulla vähän väsää jotain leipää sitten aamupalan yhteydessä mukaan. Että, ja sitten mä ostin vielä yhden kanasalaatin, kun mä oon vähän huono syömään tota kilpailupäivinä. Että jos mä nyt saisin sen salaatin vaikka tuhottua siinä huollossa, niin kello on 9:30, niin kyllä mä 11 viimeistään oon. Me ei saanut... Herätys on sitten... No 8-9... 8 varmaan. 7 on herätys ja lähdetään aamukävelylle, että niin herätään on. Kunnolla. Niin. Mennään kävelylle. Joo. Mulla on lenkkikamat mukana. Niin. Hyvä. Onko teillä jotain, mitä te haluatte sanoa tota noin, niin kansakilpailijoille tai yleisölle? Hyvää rallia sulle. Yleisölle ihan pikkusen sen verran tuosta Tuomaksen salaatisyömisestä. Tota. Ei. mä yritin kerrankin olla voi niinku. Olla, voi ostaa kanasalaatia ja leikkiä, että syö sitä, mutta ei se sitä oikeasti syö. Niin en mä varmaan syö, kunhan nyt sanoin, kun yritin esittää, että kyllä. On hyvin tankattu huollos, mutta joo, kyllä mä jotain leipää siis. Tiedättekö yleisölle jotain paikkoja, mihin kannattaa mennä katsomaan? Ei mitään tietoa. Niin tää on pimeä kilpailu. Tää on pimeä ralli, ei me tiedetä ei, mistä. Siis ja... Reittikartan mukaan, mitä katsottiin, niin... Siis varmin paikka meidät nähdä, niin se on 1. lähtöviiva. Hei tota, kiitoksia tästä ja mä yritän saada tän itse asiassa tänään jo pihalle, mutta tota. Hei. Mitä, pysykää kanavalla ja seuratkaa meidän matkaa. Tsemppiä, kiitos. Tsemppiä tota, niin kiitos. Huomiseen heräämiseen ja huomiseen kilpailuun. Nähdään huomenna. Joo, ei muuta kuin. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Thank you.
rallimiehen iltapala. Vai illallinen? Miksikä tätä nyt voi kutsua? Potaattonia ja maukasta pihviä kylkeen. Niin. Kukas on tehnyt? Faija teki. Meikäläisen ohjeilla kuulee. Iskän tekemään ruokaa. Oh. Ei oo äitien tekemään. Tää on iskä. Iskän tekemään ruokaa. Näillä mennään. Pistätkö mullekin siinä? Pistä. Noni. Tässä. Kiitos. Armeijasta muistan, että rynkky piti olla niin kuin aina niin kuin tossa käden ulottavissa. Niin onko tää vähän sama homma, että huoltomiehellä niin tota... Oh. Nehän nukkuu noitten kanssa. Muistaaks ne sarjanumerotkin? Muistaa. Niitten pitää olla aina valmiina. Se on. Tuomaksen taikakin on lämpöä. On.